Joo, huono hiuspäivä, ignoratkaa. Kamerasta loppuu akku. Pitäis tehdä tää äkkiä, niin. Eli Helsingin ostokset, pikaisesti. Pipo Cybershopista, 12 euroa. False, mä en osaa sanoa sitä sanaa, Lash Effect. Maskara Max Factorilta, koska se on yksinkertaisesti paras ripsari ikinä. Vaikka se on vähän kallis, niin ei se haittaa, koska se on kuitenkin niin hyvä. Ja sitten valkoiset. Nää, mitkä nää on? Lasit, feikkilasit. Koska mulla on punaiset ja keltaiset, niin mä haluaisin jotkut vähän neutraalimman väriset. Ja mustat on musta ällönnäköiset silloin, kun ne yhdistää kulahtaneeseen vaaleanpunaisen tukkaan. Joten nää käy sen kanssa paremmin musta. Vähän tyhmä video ehkä.